Tilatkaa Denssi XD. Nippo. Voiko pitää turpaskiin? Voi, mikä maa tämmönen? Kertokaa. Rovi on ihan huono. Se on ihan paha. Miksi pelaat sitä? Ei se on parha peli. Kopen pelaa. Mä arvaan parhaan Kyllä peli. minun GSK:ta. Ai! No niin, nyt on kyllä nälkä. Tuli sun takia. No syö mun käsikko. Voi. Jeesus. No Iippo on nyt vähän sekaisin, ei voi mitään. Joo, sä oot sekaisin. No, miksi mä sitten oo sekaisin? No. No, mikä sä lähet mun syöt mut Tilatkaa mun kanavalle! Tilatkaa Denssi XD. Tilatkaa Iipon kanava. Ei Denssi XD. Vähän parhaan pelit ei ole. Se on maailman paskoin provitelää. Mä oon maailman paskoin provitelää, en ihan paskoin, mutta sit Iippo on vähän mua prootikosta. Mä tilakkeen vaikka prontit. Niin. Papi. Mikä paskoa siis tuo? Mäkin otan CSK. Moikka! Mä en kuva enää. Haista. Moikka! Moi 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 Moikka. moi.